Moi! Tervetuloa Ruohonpäähän Lukoilan tiellä. Minä olen Pia Vilberg Aninkaisilta. Tällä rauhallisella alueella, noin 3 kilometrin päässä keskustasta, sijaitsee tämä aivan ihana omakotitalo. Täällä lähellä on runsaasti palveluita, kuten City Market, Prisma, Posti ja Ikeaankin on vain noin 3 kilometrin matka. Myös bussipysäkki löytyy aivan talon läheltä ja lisäksi turvallinen pyörätie vie aina keskustaan saakka. Tämä alun perin 70-luvulla rakennettu omakotitalo on kokenut todellisen muodonmuutoksen, kun Haromaet Partners on suunnitellut aivan uuden pohjaratkaisun ja kokonaisremontin tälle kodille. Täällä yläkerrassa ehdoton timantti on tämä vaalea keittiö, joka yhdistyy olohuoneeseen. Lisäksi avarat ikkunat tuovat runsaasti valoa taloon. Täällä talon alakerrassa on kodinhoitohuone, 2 makuuhuonetta, erillinen kylpyhuone sekä TV-huone vaikkapa perheen nuorille. Lisäksi alakerrassa on tilavampi kylpyhuone sekä sauna, jonka ikkunasta näkyy upeasti myös takapihaa. Täällä todella tilavalla takapihalla on suuri terassi, johon paistaa aurinko aina aamusta iltaan saakka. Ja jos tuntuu, että tässä pihassa ei ole tarpeeksi tilaa teille, niin läheltä muutaman 100 metrin päästä löytyy muun muassa 2 tenniskenttää, pururata ja talvisin myös hiihtolatu. Onko tämä ihana koti just teille oikeanlainen? Soita tai laita viestiä, niin jutellaan lisää.